Tervetuloa Sipon jätkepäivälle. Jospa jatketaan tätä E2-projektia täällä näin. Viime kerralla me ollaan tehty lähinnä ruostehommia ja tää on tämä keula tässä aika hyvälle mallille. Mutta näitä ruostehommia on vielä paljon enemmän tekemättä mitä on jo tehty tässä näin, vaikka ehkä saattaa vaikuttaa paikalla. Vähän ehkä tällä hetkellä pikkusen kyllä sitten ruostehommat, mutta pitäisikö tehdä jotakin mekaanista hommaa sitten. Muutenkin seuraavia ruostehommien helpottamiseksi olisi tarkoitus ottaa tämä rilliin. Ja rilliä varten pitäisi olla nuo moottori ja ohjauksia ja jarrujen ja kaikki muut sovitukset paikallaan, koska mä haluan tuon pohjan ja muun maalata siinä rillissä sitten. Eli sen jälkeen kun se rillissä tulee alas, niin sen jälkeen tätä autoa korjaa ei enää hitsattaisi. Niin sitä varten jos ruvettaisiin katsomaan noita jarrutehosten ja ohjaus ja noita juttuja tässä vaiheessa. Katsotaan ne kondikseen. Eli täällä on tämä osasto. Täällä on meillä tämä ohjausvaihde ja tähän normaalisti tässä alun perin oli jarrutehostin tästä näin normaalisti niin jarrusta pelaa. Mutta nyt koska meillä on tuo V8 tulossa, niin meidän pitää käyttää sitä E300 Remote Booster-systeemiä, joka tulee tänne tilaan täällä näin. Ja nyt sitä patentoimaan tilalle. Ja sitten sen V8 tuo muita ongelmia ja muuta, eli mä sitä mallin paikalleen, se aika hyvin passaa sinne. Mutta tämä laippa, mistä se lähtee se tehostinvartti alaspäin, niin tämä pitää saada ainakin 2 senttiä sisemmälle. Se vaikuttaa aika helpolta, tuosta leikataan tätä lyhyemmäksi ja pistetään niin syvälle kun se saa tuonne. Se pitäisi sitten mahtua niitä jotain siihen kasin kanteen kiinni se hässäkä mikä tulee tästä. Ja toisekseen tämä ohjausvaihe ottaa pakosärjysen muuhun aika pahasti kiinni tuossa. Ja muutenkin tämä auton edellinen omistaja sanoi, että jos yhden muutos tekee, niin laittaa tehostetun ohjauksen, niin tässä olisi tarkoitus laittaa E2 tehostettu simpukka tähän näin. Ja se on matalempi tästä näin, niin se helpottaa myös se pakosarjan ongelman kanssa. Eli se on vähän niin kuin 2 kärpästä yhdellä iskolla. Tuo simpukkakin mikä mulla on, niin se vaikuttaa tosi tiukolta ja jämyltä, eli ei pitäisi olla klappiakkaan sitä ohjauksessa. Niin mä mietin vähän tätä järjestystä, että varmaan lähdetään sillä, että ensin vaihdetaan tämä simpukka tähän ja varmaan vaatii, että tätä ohjausakselia vähän lasketaan, koska se tulee pikkusen alemmaksi. Sen jälkeen otetaan tämä ja siirretään tämä niin sisälle kun tämä saa tästä näin. Varmaan tämä ohjausakseli lasku itse asiassa helpottaa sitä. Ja sen jälkeen hitsaillaan se Remote Booster -tuppi tähän näin. Ja se on varmaan ehkä helppo homma, koska se vaan pitää mallata tähän ja hitsataan ne kiinnikkeet tänne runkoon paikalleen. Niin lähdetään sillä alhaalta ylöspäin etenemään tässä hommassa. Puretaan vähän näitä ylimmäisiä törkyjä täältä eestä pois ja katsotaan saataisiko me se E2 simpukka tuohon paikalleen. Aha, vittu vähän. No nyt se lähtee.
Nyt mulla on siinä paikallaan tuo E28 ohjausvaihteessa tullut tuo varsi, mikä helvetti tuo nyt onkaan. Se on rekunimi, se on siellä paikallaan, tuo on 12 metallipalasta. Mä nyt hitsaan näillä metallipaloilla tämän varren tähän kohdalleen. Ja sitten mä nostan tämän tästä näin pois, niin mulla on tasan tarkkaan oikea piste sille E28 simpukan sille boardille. Eli sitten leikataan tämä E12 sen oman simpukan teline pois ja sen jälkeen ruvetaan suunnittelemaan sitä E28 telineelle kiinnikkeitä. Eikö siis E28 simpukalle telinettä. Se taisi olla vaan käytännössä yksi putti näin ja toinen putti näin. Ja se on siinä, että se on jopa yksinkertaisempi ja näppärämpi tämä tässä näin. Nonni. Six and a half hours later.
No niin, uusi päivä, uudet kojeet. Semmoista vähän mietit, kun tässä on hitsattua kunnolla tarkasti kohdalleen tuo E28 ohjausvahde tuolla ja mietin sitä tässä näin yö yli, että ei itse asiassa ole mitään syytä, että mulla se olisi niin tämä homma tuolla autossa paikalle. Mä tein ottaa tämä apurungon tästä alas ja hitsattaa tässä irrallaan tuon kohdalleen ja pistää sen sitten takaisin, koska pitää päältä ja alta sitä hitsata ja se on ihan persi tuolla paikalla ja muutenkin ei hankala tuolla kolossa pyöriessä muuten. Ja tosiaan tuo apurungon puolta alas ja teen tässä irrallaan ja pistää sitten takaisin, että pysyy tämä kori vielä rullaavana. Kun se ei oikeastaan ole muuta kuin iskaritolpat irti tuolta ja sitten 2 pulttia per puoli, niin tuo apurunko pitäisi tippua pois. Pitäisi. Kokeillaan puottaa tuo apurunko tuosta pois paikaltaan. Tuonne piti vielä tänne pikku lovi tehdä, että tämä mahtuu menemään ihan tonne perille asti, mutta nyt jos tämä otetaan paikalleen. Näin, nyt se on perillä asti ja tämä mahtuu tästä. Se on pooressa oikeasti paikallaan tuolla, tämä näppähtuu nyt kääntyilemään tässä ilman, että se ottaa mihinkään kiinni. Nyt ruvetaan tekemään tälle kiinnitys. Käytännössä se on vaan tänne sisäpuolelle on 2 semmoista metallilaippaa. Mä pistän jotakin, tässä on 4 millin rautaa, niin se on. Se on vissiin 3 millistä E28 alun perin, mutta tehdään pikkusen jämymmästä. Niin semmoset pellit vaan, millä tulee läpi pultti ja sitten E28 tässä on semmonen pellilipare kans, mikä tätä pitää, mutta se vissiin on vähän tapana murtua, niin mä teen semmosen, mitä ne monet E28 tekee vahvistettua, eli semmonen paksu sorvattu holokki tästä apurunkosta läpi, se hitsataan tästä ja alapuolelta kiinni. Niin mä teen tähän nyt semmoista, eli se on varmaan ehkä samalla ottaa siitä, niin merkata tämän reijän paikkaa, porata läpi reikä ja sitten sorvataan sieltä tänne sopiva holokki. Ja tässä on toki vähän tänne kohdistus, mutta mä katselin sitä tuossa paikalla, että kunhan se on niinku tässä nyt tähän reunaan näihin suorassa näin, niin nyt se on kohdallaan tuolla autossa tämä värkki. Niin siihen se nyt tulee. Semmonen hypnoottinen näkö. Eikö yltänyt läpi jostain?
siinäpä se nyt oli. Tuossa on tuo kiinnitti sitten tämmöistä 2 liparetta. Tällä lailla se on oikeastaan tuossa E2-kasista, mistä tämä tulee, niin tässäkin on sellainen oikeuskainen pellilipare kiinni. Mutta niin se oli sellainen paikka, mistä se monesti murtuu, niin tänne jämympi kiinnitys. Oikeastaan kaikki nyt on jämympiä, mitä nämä E2-kasissa on nämä kiinnitykset, niin eiköhän nyt ole ok. Ja tosiaan tuohon tulee pultti ja täältä tulee sitten läpi pultti ja sitten tänne tulee mutteri. Se mutteri mahtuu tonne laittamaan just. Ja totta kai tähän tulee sitten lopuksi kovat pultit, kun tähän viimeinen kassaus. Ja totta kai sitten koko tämä apurunko vielä hiekkapuhallettaa ja maalataan sun muuta. Mutta pistää vähän sinkkiä sen päälle ja sillä selvä. Sielläpä se nyt on valmiina. En alkoi kamerasta loppumaan tuo kortti, niin en sitten kuvannut tämä apurunko ja muuta tästä paikalleen, vaan tehdään näyttiä, miten sieltä tulee, että ei se ole kuin 4 pulttia tuolla nurkissa ja sillä selvä. Mutta se tosiaan se ohjausvaihe on siellä kiinni ja tuntuu tukevalta ja istuu hyvin ja tuolta kääntyy renkaat, kun tuosta pyöritellään, jos sitä näkee yhtään. Vähän raskas pyörittää tuommoisesta pienestä mukkulasta, mutta siinä tosiaan näkyy nyt oikeastaan tuo seuraava ongelma, eli tuo ohjausakseli, mikä tulee, niin se ei ole samassa linjassa tuon uuden sipukan kanssa tuossa noin, niin siihen pitää varmaan pistää tuohon nivel ja semmonen keksiä. Tuolla varmaan se ylhäällä nivel pitää melkein pistää tuonne sisälle ja joku laakeri sun muuta, että tuossa on semmonen seuraava homma mitä väsäätä, mutta ainakin tällä kertaa mulla loppuu aika, niin se pitää varmaan jättää sitten seuraavaan visioon ja muutakin en ole vielä keksinyt minkälaisia niveliä ja muuta mä pistän tuohon noin. Sitä ei oikein ainakaan mitenkään kulumaan muuttamalla pelkästään saa tuohon laitettua kohdalle. Mutta sielläpä se nyt on E28 tehostettu simpukka E12, niin päätelläänpä tämä video nyt tähän näin sitten.